on Valtteri Sippo Gravelista taas morjesta ja tervetuloa taas seuraamaan Malmi UG-kriteeriumia tänne Malmin lentokentälle, joka järjestetään tosiaan KSP24 toimesta about joka toinen viikko järjestetty tähän mennessä ja konsepti sama kuin edellisellä kerralla, eli tosiaan 18 kiekkaa ajetaan ja välikireä kierroksilla 50 ja 15 ja 10 kierroksen jälkeen aina kasataan porukka takaisin kasaan, mutta sitten 15 kierroksen jälkeen ajellaankin suoraan maaliin. Edellisestä kerrasta poiketen tällä kertaa mulla oli mukana tiimikaverit Ben ja Joni, joten päästiin sitten tällä kertaa vähän tiimitaktiikoita hiomaan. Vähän eroa siinä edelliseen kertaan, mutta hypätäänkin tästä sitten saman tien toiminnan pariin. Ja toimintaahan meillä tosiaan tänään riittikin, että heti tässä ensimmäisen kierroksen alussa järjestävästä seurasta se johtava Samuli Helperi pisti tuohon pienen iskun, jota lähdettiin sitten porukalla vähän hajanaisella tällaisella sitten ajamaan kiinni. Että aika nopeasti itse asiassa tulikin sitten tämä isku takaisin. Toki tuossa vähän joutui ajaa ja itselläkin tuommoinen pieni väli jäi tuossa edellä menevään renkaaseen, mutta ei tosiaan ei mitään hälyttävää vielä tässä kohtaa. Ja näin kun tullaan mutkaan, niin sitten pääseekin jo tuohon edellä menevään takarenkaaseen kiinni. Hetki ehdittiin siinä jonossa rauhassa ajella, kunnes vauhti pikkasen hidastuu ja joukkuekaveri Ben tuossa päättää, että nyt on iskun paikka ja itse hyppään sitten siihen tosiaan heti takarenkaaseen mukaan ja lähdetään kahdestaan vetään kovaa, että saataisiin tuohon hyvä kaula sitten tuohon pääjoukkoon ja päästäisiin vaikka kahdestaan irti ajaa sitten tämä eka välikiri, mutta heti tässä huomataan, että okei, että tuntuu, että ei oikein päästä irti ja siinä on meillä pientä kommunikaatiokatkosta ja vähän vielä tiimitaktiikoiden hiomista, että tuossa jäi vähän sitten tiimikaveri Joni tuohon pääjoukon keulille turhan pitkäksi aikaa ja tuli sitten tämä meidän isku tässä jo aika nopsaa takas. No ei siinä sitten lähdetään ihan rauhaksi ajeleskelee tässä porukalla tuommoinen kierroksen verran tuossa about meni aika rauhaksi. Sitten tulee taas näihin muutamaan tiukkaan mutkaan. Tässä tuossa sanon Jonille ja Benille, että isketään tuossa NS takasuoralla, kun tähän mihin käännytään. Mutta sitten tässä aukeakin vähän pikkuväli tuonne edellä meneviin, jota joutuu sitten tässä ajaan takaisin ja siellä itse asiassa tuossa toi pikkuryhmä edellä lähti ajan pikkusen kovempaa, että se ei ihan tullut niin helposti tässä mutkassa, mitä esimerkiksi aikaisemmin oli tässä mutkassa saanut kiinni, mutta lähestyy tuolta ihan hyvin koko ajan noi selät ja tässä itse asiassa nyt sitten saadaankin jo tämä pikkuporukka kiinni ja sitten parin mutkan päästä toteaa, että okei, nyt lähdetään. Ja sitten taas isku. Tässä päästään itse asiassa nyt sitten Jonin kanssa tällä kertaa kahdestaan irti ainakin hetkeksi aikaa. Mutta tämäkään isku ei oikein pure ja tulee kierroksen jälkeen takaisin, mutta Ben on onneksi valmiina vastaiskuun, jonka lähettää tuossa ihan hyvällä vauhdilla. Ja meidät ajoi tässä kiinni päivän pahin kilpakumppani Jere Grö tuolta CCH:sta, joka oli nyt tällä kertaa mukana ekaa kertaa. Ja tässä sitten minä ja Joni jäädään tähän Jeren peesiin, kun Benille lähti tuosta oma isku. Sitten hypätäänkin tuonne kierroksen loppuun ja ollaankin tässä jo 5. kierroksella
jota itse en ollut huomannut ja tajunnut, että onkin jo kirikierros ja vahingossa päästän tuohon. Annan Jerelle pienen kaulan ja Jere pääsee sitten kirimään tuossa Beniä vastaan ja itsellä menee koko kiri vähän blörinäksi ja Jere taisikin tässä sitten ottaa tämän ensimmäisen kirin pisteet nimiinsä. Sitten on ekan kirin jälkeen otettu porukka takas kasaan pari kiekaa aikana, mutta totean, että en jää tuossa porukan selkiä kattelee, vaan pistän tuossa pienen isku ekan kiekan takasuoralla ja lähden vetää ja itse asiassa Ben pääseekin tässä mun mukaan ja yritetään kahdestaan lähteä vetämään, mutta ei oikein saadakaan tässä kunnolla väliin ja toi isku tuleekin aika nopeasti kiinni. Tuossa tulee Joni ja kumppanit sitten vierelle ja päätän tässä sitten jättäytyy ihan porukassa reippaasti taaemmas ja sitten ollaankin tultu yksi kierros eteenpäin ja ollaan taas täällä takasuoralla ja ajattelin, että pistetään isku tähän samaan kohtaan nyt, että jospa se tässä tällä kierroksella sitten irtoisi, joku on joutunut kuitenkin edellisellä kierroksella jo vetämään iskuu kiinni, niin jos tällä kertaa irtoisi, mutta ei, se tulee ihan yhtä nopeasti takas taas ja pudottaudu uudestaan tonne porukan perälle ja tässä mietinkin, että tosiaan takasuora ei välttämättä ole ehkä paras paikka tässä iskeä, kun tulee aika nopeasti sitten muutama tiukka mutka joissa aika helposti toi väli tulee takas kiinni. Itse varsinkin otti aika tolleen iisisti noin mutkat sen takasuoran jälkeen, kun ihan ensimmäisellä kierroksilla meinasi jo takarengas lähtee lipsuun alta. Sitten ollaankin jo itse asiassa 10. kierroksella, joka on toi toisen välikirin kierros, ja tässä koitin Benille huutaa, että pidä vaan vauhtia yllä. Mutta Samuli koitti vähän hämmentää ja huusi vaan, että hidasta, ja tässä sitten pääs vauhti pikkusen hidastuu, mikä ei tietenkään ole hyvä vikalla kierroksella, koska sieltähän tulee joku sitten ohi saman tien, mutta ei onneksi ollut niin iso toi vauhtiero, etteikö olisi päässyt tuohon mukaan. Eli Taavi taisi muistaakseni olla herran nimi, joka tässä lähti vetää ja Jere sitten tuohon perään ja pääsin sitten onneksi tuohon takarenkaaseen ja sitten viimeisessä mutkassa tuossa ennen maalisuoraan, niin Jere menee sitten Taavi ohi ja itse tuun tuohon Jeren rinnalle ja ajattelen, että lähden vetään tässä hyvää lead-outtia tiimikavereille, mutta eihän sieltä tuukkaan kukaan ohi ja oma kiri ei nyt oikein lähtenyt noiden iskuyritysten jälkeen ja Ben tulee sitten tuolta vähän myöhässä ja otti sitten kakkospaikan. Sitten taas porukka saatiin kasaan ja ajeltiin ihan rauhassa itse asiassa tuossa pari kiekkaa ja katson taas, vapaa vauhti aika rauhallinen, niin pistän tuommoisen kevyen iskun, olisi voinut ehkä vähän paremmat vauhdit tuohon ottaa, että olisi saanut heti alkuun vähän paremmin eroa, mutta sai tuossa ihan kohtuullisen kaulan kuitenkin ja Joni pääsi siihen mukaan ja lähdettiin sitten vuorovetoa vetää ja tavoittelee nyt sitten 15 kierroksen välikirjaa ja jos oikein hyvin menee, niin ajellaan sitten tästä vielä tonne maaliin asti, kun tosiaan 15 kierroksen jälkeen ei enää oteta porukkaa kasaan, vaan siitä sitten ajetaan maaliin tonne 18 kierroksen loppuun asti. Toskotellaan taakse koko ajan ja pidetään sopivaa väliä ja tässä tullaankin sitten jo kierrokselle 15 ja vielä kiekka pitäisi jaksaa, niin saataisiin kiripisteet tästä ja sitten hypätäänkin kierroksella eteenpäin ja maali suora siinä ja noin. Sinne meni sitten mun kirivoitto, kun
Beni ja Jere kiri sieltä aika kovaa ohi ja Benille taisi tästä ehkä mennä toi ykkössija ja Jerelle sitten kakkosia ja mulle kolmonen ja Benihän ei katteleen tämän kirin jälkeen, vaan lähtee saman tien sitten vetään kokonaiskisan voittoa kohti ja Jerellä selvästi jalka tässä painaa, kun on joutunut mua ja Jonia muutaman kierroksen tuossa jahtaamaan. Beni käyttää saman tien sen hyväksi ja saman tempun tekee tässä myös Joni ja lähtee sitten tonne Benin perään vetämään ja mä jään tähän sitten Jeren peesiin ja sitten mennään pikkusen eteenpäin tuossa. Malte ottaa meidät itse asiassa kiinni ja alan sitten vähän pelaa chickeniä tässä Malten kanssa, että kumpi tuohon lähtee tuohon Jeren peesiin, kun Malteekaan ei oikein näyttänyt tässä Jonin takaa niin kiinnostavan, niin pistin senkin sitten vähän välillä hommiin niin sanotusti. Siihen päästään Jeren takarenkaaseen kuitenkin kiinni ja Jere ajaa Jonin kiinni, mutta mä en jää pitkäksi aikaa kattelee, vaan pistän sitten oma iskun tässä toiseksi viimeisen kierroksen lopussa. Lähdetään nyt vikalle kierrokselle ja ajattelin, että varmistelen tässä nyt sitten oman paikan sitten kokonaiskilpailussa. Sanon Jonille, että jää siihen Jeren peesiin vaan kattelee, varmistelee ja tästä tuunkin sitten maaliviiva yli ja Ben onkin siellä jo odottamassa. Ja sitten päästään vielä sopivasti katsoa kolmossiaan ratkaisua tässä ja sieltä tulee ensin maaliviiva yli Jere ja sitten Joni vielä perässä. Jos tykkäsit videosta, niin laita tykkäystä ja pistä kanavat tilaukseen, niin katsotaan, jos saadaan vielä lisää näitä videoita täältä Malmilta ja tuossa on myös työn alla muutamia muita videoita sitten gravel-kisoista, jos niitä saisi vielä postattua. Ensi kertaa.